terve katsojat. Kävi vähän hullusti, että loppu toi tila kesken kännykästä, joten piti vähän poistella noita kaikkia juttuja. Mutta mä poistin, niin mä kerron sen jo. Niin mä poistin noita aika paljon kuvia ja videoita, joten meillä oli vähän tarkoitus, että me tehdään 20 minuutin pituisia yli 20 pituisia videoita. Eli me pistettiin se pieleen mennyt video YouTubeen. Niin niin, että on siinä sitten teillekin katsottavaa. Kello on kohta tasan. Ai Minecraft-maailmassa. Joo, kato vaikka kello. Eikö tähän kelloon tarvitse kultablokkeja? Ei, kultaa. Eiku timantti. Niin, kultaa. Ja mä sain kultaa arkusta. Sä tuulasit meidän kaikki kullat. Niin Aleksi. Niin. Sulla on se rautamiakka. Niin. Tiedätkö mitä käy kohta sulle? Mä kuolen. Hei, täällä on uusi. Ai jaa. Namu. Okei. Aina kun me tullaan tähän maailmaan ja bonusarkku on päällä, niin tää tulee aina uutta kamaa. Wow. Mitä saa hevosesta? Nahkaa joskus. Okei. Ainakaan muun tietää. Tapan hevosen. Tapan. Miksi se juokse? Pääsee nopeammin. Nehän mä juoksen. Et juokse. Tää kävelyy. Ai onks tää juoksemista? Oh. Niin noin. Niin. Muutetaanko kohta kylästä jonnekin muualle, et tehtäis oma talo? Uiss! Siitä meni se. Kännykkä melkein meni. Hajos. No ei nyt ihan hajannut. Nyt ei. Älä! No ihan sama. Tapa, mutta on tehnyt niin paljon väärin. Tykkää. No Joo, mä voin laittaa tossa. siis kun toi sun ei oikein näin. Laittakaa sit kommentteihin, että jatketaanko me näitä Minecraft-videoita. Ja Niin. haluatteko, että mä oon näissä videoissa vai että Alex pelaa yksin? Se on kyllä kivempaa ainakin mun mielestä, että sä olisit mukana. Tuo on tää arkkukin tästä. Ja jos... Niin tosiaan, jos tykkäätte, niin tilatkaa kanava. Ja saa laittaa kommenttia näistä. Niin ihan vapaasti saa kirjoitella ihan mitä itse lystää, vaikka et haistakaa paskaa. Joo, ja toi leikataan. Miksi? Ei leikata mitään. Kaikki. Sitten ne ottaa ihan hirveästi pakkaa. Ei, miksi te niistä sitten? Ihan sama. Niin älkää sitten valittako, että leikatkaa tylsät kohdat, koska sitten muut ei välttämättä tykkää siitä. Niin, eli ei leikata videoita. Mä sain rautaa. Ihan sama. Niin lähetteeskö kohta täältä kylästä? Ei täällä oikein oo mitään. No, mä oon menossa jo. No, olisit sanonut aikaisemmin. Tapa hevoset. En mä kerää villaa. Hei, miten voi sen kuljetus tai mikä hihna tehdä, että voi niinku esimerkiksi possun niinku ottaa mukaan? Slime balleja. Niitä. No oota. Ei. Vitsi mä en osaa enää. No en mä nyt jaksa, mulla ei crafteri. Mä tuun nyt tänne mettään. No, missä mettässä oot? Onks talvimettässä? Bye bye.
Mistäs puhuis? Niin, että mulla on yksi juttu, että Täällä. melkein tippuin kanjoniin. Ai siinä. Älä tipu siinä. Ei, mä en juossa. Laittakaa kommentteihin, että kun mä ajattelin, että miten se nyt selittää? Kakka. Että